Täällä minä yöpuhteina saunan lauteita pureskelen, kun ei täällä viime aikoina ole ruuhkaa ollutkaan. Täällähän sitä yön pikkutunteina mukavasti Jallun seurassa, eli yksin omassa seurassa, sauna kylmänä, puran sitten tämän pois. On täällä vuosien varrella vuodesta 1957 ollut naista, jos toisenlaistakin. Mutta nyt näyttää siltä, että on niin vähän käyttöä, niin puran ja jos joskus pystyn sen uudestaan rakentamaan, minä sen kyllä teen.